Pepsi lisätti boikottilistalle ja siksi Ukraina syyttää nyt myös Hartwallia Venäjän hyökkäyssodan tukemisesta. Mikäs homma? Suomessa Pepsin ja yhdysvaltalaisen limpparijätin PepsiCon muita tuotteita valmistaa ja jakelee nimenomaan Hartwall. Syyskuun alussa Ukrainan valtiollinen NACP-virasto lisäsi PepsiCon tällaiselle niin sanotulle sotasponsorin listalle. Tällä listalla pääsee firmat, jotka on jatkanut Venäjällä bisneksiään sodasta huolimatta ja tämän viraston mukaan tukee tällä tavoin Venäjän sotataloutta. Esimerkiksi just PepsiCon on jopa kasvattanut liiketoimintaansa Venäjällä ja muun muassa lanseerannut siellä täysin uuden tuotteen. Lisäksi ukrainalaisvirasto on laskenut, että Pepsi-yhtiö maksoi viime vuonna veroja Venäjän valtiolle yli 100 miljoonaa euroa. Joka tapauksessa tämän Ukrainan korruptiovastaisen viraston mielestä Hartwallin pitäisi katkaista kaikki yhteistyö Pepsin kanssa ja painostaa sitä tällä tavoin lähtemään Venäjältä. Hartwall ei itse kommentoinut näihin syytöksiin muuta kuin sen, että Hartwall ei hankin Venäjältä mitään ja että se valmistaa lohen tehtaalla juomia ainoastaan Suomessa myytäväksi.